Tällä viikolla Ronaldo julkaisi oman YouTube-kanavansa. Mr. Beastiin on kohdistunut lukuisia törkeitä syytöksiä, jotka saattavat tuhota tämän uran. Pohjois-Korea avautuu turisteille liki 5 vuoden tauon jälkeen. Tervetuloa Uutishedän uuteen showhun, ja nämä uutiset ei ole satua. Aloitetaan uutisella, joka on järisyttänyt internettiä. Eli Cristiano Ronaldo on rikkonut ennätyksiä massiivisella uuden YouTube-kanavansa julkaisulla. Miettikää Ronaldo YouTubessa. Ronaldolla on 112,5 miljoonaa seuraajaa X-alustalla, 170 miljoonaa Facebookissa ja 636 miljoonaa seuraajaa Instagramissa. Ja se on Instagramin ja Facebookin maailman seuratoi ihminen. Tämä Ronaldo uuden kanavan nimi on UR Cristiano, ja se rikko ensimmäisen ennätyksensä, kun se sai yli 1 miljoona tilaajaa ensimmäisen 90 minuutin aikana. Ja tällä hetkellä sen kanavalla on joku 16 miljoonaa tilaajaa. Ja Rollo oli keskiviikkona julkaissut sosiaalisessa mediassa tällaisen viestin vapaasti suomennettuna, että odotus on ohi, YouTube-kanavani on vihdoin täällä. Tilaa ja liity kanssani tälle uudelle matkalle. Toi kyllä hyvä toi Ronaldon subscribe. On se meijari. Ja tältä kanavalta löytyy jo 12 videota, joita voi käydä jo katsomassa, ja jokainen Rolle-fani olisi varmaan aika innoissaan. Ainakin iShowSpeed on todella hypeissä Ronaldo uudesta kanavasta, ja se on heittänyt jo kommentteja Ronaldon videoihin. Ja Ronaldon EM-kisat kesällä ei sujunut niin hyvin. Tän kaverin legasia ei voi viedä pois. Rollo on voittanut urallaan 33 palkintoa, josta 5 mestareen liigan voittoa ja 5 pallon dooria. Rollo jättää sellaiset nimet kuin Pele ja Messin taakseen. Ronaldo vs Messi on taisteluaihe erikseen, mutta Rollen saavutuksia ei voi kyllä kiistää. Yli 890 virallista maalia, ja tämä tekee Rollesta kaikkien aikojen parhaan maalintekijä. Ronaldo on kyllä viime aikana törttöily vähän tossa Saudi-liigassa, mutta tää YouTube-kanavan julkaisu on kyllä ihan huikea juttu. YouTuben seuratuin henkilö tällä hetkellä on tietenkin Mr. Beast 311 miljoonalla tilaajalla, mutta kommentoi alle, luuletko sä, että Rolle voisi napata ton tittelin joku päivä. Ja Mr. Beastista puheen ollen mennään eteenpäin, eli Mr. Beast on joutunut melkoisen draaman syövereihin. Tähän draamaan kuuluu väitteitä muun muassa siitä, että Mr. Beastin videot ja kilpailut olisi väärennettyjä. Ja Mr. Beast on monta kertaa sanonut esimerkiksi haastatteluissa, että hänen videot ei todellakaan ole feikkejä. Näiden syytösten lisäksi Mr. Beastin entistä työntekijää Aava Tysonia syytetään siitä, että hän on puhunut sopimattomia 13-vuotiaalle pojalle. Ja nämä syytökset juontaa juurensa monta vuotta taaksepäin, mutta nyt nämä on tullut vasta viime aikoina pinnalle. Ja tämän Mr. Beastin entisen työntekijän Aava Tysonin ja tämän pojan keskusteluihin sisältyy muun muassa iljettäviä kuvia ja suudelma-emojeita, mitä ne on lähettänyt toisilleen. Ja myöhemmin tämä Aava ja tämä poika oli myös tavannut niinku fyysisesti. Ja toi ei ole todellakaan hyväksyttävää käytöstä. Tämä Aava Tyson on myöhemmin pahoitellut käytöstä, ja Mr. Beast on sittemmin poistanut sen myös tästä ryhmästä. Ja tässä ei todellakaan vielä kaikki, nimittäin 24. heinäkuuta tällainen YouTubettaja nimeltään DogPack404 julkaisi Mr. Beastin epäeettistä liiketoimintaa koskevan videon. Ja tää video on saanut YouTubessa yli 14 miljoonaa näyttökertaa. Tässä videossa DogPack syyttää Mr. Beastia esimerkiksi siitä, että nämä videot olisi väärennettyjä ja niitä on muokattu jälkituotannon avulla. Muita syytöksiä on se, että Mr. Beastin videot on ennalta käsikirjoitettuja, ja nämä satunnaiset tilaajat, joita otetaan Mr. Beastin videoihin, niin ne on yleensä jotain Mr. Beastin ystäviä tai niiden työntekijöiden ystäviä tai sitten jotain palkattuja näyttelijöitä. Ja tämän lisäksi DogPack myös väittää, että Mr. Beast olisi järjestänyt laittomia arpajaisia katsojilleen. Eli silloin kun Mr. Beast on ollut myymässä omaa vaatemerkkiään, niin se on sanonut jossain livestreamissä, jossa se on ollut myymässä niitä vaatteita, että seuraava kostaa tämän vaatteen niin kuin 5 minuutin aikana, niin voi voittaa jonkun auton tai vastaavaa. Ja sit se on vielä sen jälkeen tyyliin muuttanut sääntöjä ja sanonut, että ei, kun se joka ostaa seuraavan minuutin aikana tämän mun hupparin, niin voittaa jonkun uuden palkinnon. Ja Yhdysvaltojen TV-tuotantoa koskevassa lainsäädännössä, niin tällainen käytös on laitonta. Mutta se, että koskeeko televisiolainsäädäntö YouTubetta ja Mr. Beastiin, niin on sitten keskustelu erikseen. Ja sitten samassa videossa Mr. Beastin työntekijä oli feikannut Mr. Beastin allekirjoitusta, jota se oli sitten pistänyt näihin merchivaatteisiin, joita fanit osti. Se on kyllä vähän kyseenalaista käytöstä. Myöhemmin tämä sama tubettaja DogPack julkaisi uuden videon, jossa se haastatteli Mr. Beastin entistä työntekijää. Ja tämä Mr. Beastin entinen työntekijä rupesi sitten paljastamaan epäeettisiä työoloja, joita tässä Mr. Beast-yrityksessä on.
Ja huonojen työolojen lisäksi oli myös kaikkea muuta epämääräistä toimintaa, kuten se, että Mr. Beast oli palkannut jonkun rikollisen videoon. Ja ei edes ollut mikään normi-ex-rikollinen, vaan sitä syytettiin vähän vakavammasta rikoksesta. Ja se, mikä tässä on mielenkiintoista, on se, että Mr. Beast ei ole itse vastannut näihin syytöksiin millään tavalla. Se on jatkanut vaan normaalisti videoiden postaamista, ja sit se on poistanut kaikki negatiiviset kommentit sen videoista. Koska tähän Mr. Beast-soppaan liittyy niin paljon eri asioita, niin mä suosittelen, että sä itse käyt lukea aiheesta enemmän, jos kiinnostaa. Mutta me mennään eteenpäin. Turkki on blokannut kansalaisiltaan pääsyn Instagramiin, ja mikä hullumpaa, niin on myös blokannut pääsyn Roblox-peliin. Ja tämä on aiheuttanut Turkissa suurta mielipahaa etenkin lasten keskuudessa, joista jotkut on mennyt kadulle protestoimaan sitä, että ne ei saa pelata enää Robloxia. Eli siellä on ollut muksuja mielenosoituksissa kylttien kanssa, jossa ne haluaa, että Roblox tulee takaisin. Tää on kyllä ihan käsittämätön uutinen, mutta mennään seuraavaan. YouTube-tähti nimeltään Norma oli yrittänyt rikkoa Guinnessin maailman ennätyksen valvomalla pisimpään. Tämä mies oli valvonut uskomattomat 12 päivää suorassa lähetyksessä. 12 päivää! Mitä toi ei on mahdollista? Tämä tubetta oli palkannut omia kavereitaan niinku tökkimään ja pitämään sitä koko ajan hereillä. Tämähän on siis äärimmäisen tyhmä ja vaarallista yrittää olla näin pitkää aikaa hereillä. Tämä tilanne oli mennyt niin pahaksi, että Norme oli ruvennut kaatulemaan striimissä ja lopulta joku oli soittanut poliisit käymään paikalla. Poliisit ei kuitenkaan voi pakottaa ketään menemään nukkumaan ja tämä striimi oli saanut jatkoa. Lopulta YouTube blokkasi tämän Normen striimiin perustuen siihen, että se oli vaarallista käytöstä. Tämä pakotti Normen sitten menee muille alustoille, että se saisi striimin vedettyä loppuun, mutta myöskin Twitch bännäsi tämän Normen striimin ja lopulta tämä mies hoiti haasteen loppuun Rumble-alustalla. Ja mielenkiintoisena pointtina, sit kun tämä striimi oli loppunut ja Norme oli valvonut 264 tuntia ja rikkonut maailman ennätyksen, niin sen vanhemmat oli ollut mukana taputtamassa ja kannustamassa sitä. Mä en kyllä tajua, että äijä niin kuin kirjaimellisesti vaarantaa henkensä ja terveytensä ja sitten vanhemmat on vaan niinku, hyvä poika, sä pystyt siihen. Tämän valvomistriimin jälkeen Norme sitten aloitti nukkumistriimin ja toivottavasti kaveri saa univelkansa nukuttua pois. Mennään seuraavaan. Pohjois-Korea nimittäin avautuu turisteille 5 vuoden tauon jälkeen. Eli yksi kaupunki Pohjois-Koreassa avautuu 5 vuoden rajasulkemisen jälkeen, joka johtui tuosta koronaviruksesta. Ja tämä on todella mielenkiintoista, koska Pohjois-Korea ilmoittaa rakentaneensa tällaisen uudenlaisen modernin sosialistisen utopiakaupungin. Ja tämän kaupungin nimi on Samgyeon, joka on lähellä Kiinan rajaa. Ja tästä kaupungista löytyy muun muassa moderneja rakennuksia, hotelleja ja laskettelukeskuksia. En tiedä teistä, mutta tämä mun mielestä kuulostaa niinku todella epäilyttävältä ja niinku kun on tällainen lavastettu kaupunki. Lavastettu ihmeinen kaupunki Pohjois-Koreassa. Te voitte kutsua mua hulluksi, mutta mä oon itse pitkään miettinyt sitä, että olisi niin siistiä päästä käymään Pohjois-Koreassa. Siis se maa on kyllä yksi sellainen mysteeri ja se on niinku aina niin hämärän peitossa, mitä se Kim Jong-un siellä pärisee. Hei, otetaan tällainen bette, että jos mun ja Juho Flown uusi matkailukanava Reissuproidit saa yli 50 000 tilaajaa joulukuuhun mennessä, niin meitsi ja Juho lähdetään käymään tuolla Pohjois-Koreassa. Koska mä en tiedä teistä, mutta mä ainakin haluan tietää oikeesti, että millainen meininki siellä on. Ja laittakaa myös rukoukset ilman, että me selvitään ehjänä kappaleena kotiin. Semmosta se on siellä tällä kertaa, jos haluat lisää uutisia, niin paina tykkäysnappia ja me nähdään ensi videossa.